Tervetuloa tänne TPSn ja Jaron välisen ykkösliigaottelun lehdistötilaisuuteen. 3-0 TPSn voittoon päivän ottelu tänään päättyi. Jaron päävalmentaja Niklas Wiedeskog, miten sinä vetäisit päivän ottelua yhteen? Joo, jos pitää hävitä, niin se on silloin hyvä, että häviää niin kuin paremmalle joukkoille. Ja tänään se oli niin kuin selvästi parempi kuin me. Ne oli paremmalla jalalla liikenteessä ja tietysti se alku, pahin mahdollinen alku meille, mutta ei sekään ollut niinku sattuma, vaan ne lähti paremmin tähän peliin ja oikeastaan koko ensimmäinen puoliaika niin me oltiin ihan niinku hihnassa, että sitten oli semmoinen jakso tuossa toisen puolen alussa siihen asti, kun se punainen tuli, niin siihen mä oon periaatteessa ihan tyytyväinen, että puolustettiin paljon tiivemmin ja eikä höntylty niinku mihin sattui, että siinä oli semmoinen jakso, kun oli periaatteessa niinku ok meiltä, mutta sitten taas se punainen ja kolmas maali siihen, niin sitten se eihän meillä ole sitten niin kuin ollut saumoja tuossa lopussa aina. Niklas, Jarolla on isosti panosta näissä loppukauden peleissä. Taistelette Veikkausliigan karsintoihin pääsystä. Nyt olette siinä kakkospaikassa kiinni. Yksi peli jäljellä vielä. Pikku maaottelutauko tässä välissä. Sitten teillä kotona Salpa vastassa. Miten te lähdette valmistautumista rakentamaan tuohon matsiin? No kyllä me samalla tavalla kuin kaikki muihinkin peleihin, että ei nämä ole niin kuin mun mielestä se pistemäärä, mitä me sitten saadaan loppujen lopuksi, niin se on summa siitä niistä kaikista peleistä, mitä meillä on ollut tällä kaudella. Ja totta kai eihän tässä mitään muuta niin kuin mahdollista ole, kun lähteä voittamaan pelejä, kotipeliä ja näin poispäin. Ja sitten katsotaan niinku sen pelin jälkeen, että taas, että missä ollaan. Et loistava, että on syksyllä vielä niinku panosta peleissä. Siitä mä oon tietysti iloinen. Hyvä, kiitoksia näistä kommenteista. Kiitos. Sitten TPS:n päävalmentaja Miika Nuutinen, ensinnäkin onnittelut voitosta. Loistava alkupeliin, maali heti ensimmäisellä minuutilla. Miten ottelu lähti siitä rakentumaan? Tämä oli meiltä hyvä peli. Varmaan se niin tärkein yksittäinen asia tähän peliin tultaessa oli se, että me halutaan niin näyttää itsellemme ja kaikille, että me ollaan parempia kuin mitä nämä aiemmat esitykset, varsinkin tämä kotikentällä on ollut, ja lähdettiin siitä, että halutaan tulla esiintyä tänne hyvin vielä kerran tällä kaudella. Ja niin en mä oikeastaan näe, että tarvii puhua mistään jalkapallotaktiikoista tai mistään, että haluan antaa vain niin täydet kreditit meidän pelaajille, että meillä on ollut tosi vaikea syksy, todella hienosti pelaa, että pystyy tänään niin kasaa itseensä ja joukot tuohon ja pelaa tosi ehjä ja hyvä jalkapalloottelu. Puhuttiin viimeksi, että kasvojen pesun paikka viimeisessä kotipelissä, semmoinen ehdottomasti tuli tänään. Miten te rakensitte valmistautumisen tähän peliin? Tosi normaalisti tietysti niin käytiin läpi se Jäps-peli hyvin lyhyesti ja pyrittiin rakentamaan niin kuin siitä, että tehdään perusasioita hyvin ja näytetään kaikilla mahdollisilla tavoilla, että tästä välitetään, mutta kuten sanottu, niin pelaajat, jotka siellä pelaa, ja he sen tänään onnistu tekemään. Tämän päivän ottelu valitettavasti jouduttiin keskeyttämään rasistisen huutelun takia. Asiattomat huutelijat poistettiin katsomosta ja TPS tuomitsee tällaisen käytöksen. Mitä sinä päävalmentajana haluat tähän liittyen sanoa? No tosi pettynyt tällaiseen ja haluan omaltakin osaltani tuomita painavimmalla mahdollisella tavalla tällaisen käyttäytymiseen, ettei silloin mitä asiaa tämä meidän ottelu tapahtumisessa. Hyvä, kiitos Miika. Kiitos. Sitten toimittajat, onko kysymyksiä päävalmentajille? Ei. No minä kiire. Ei enempää kysymyksiä. Päätetään tilaisuus tähän. Oikein paljon kiitoksia toimittajat, kiitoksia päävalmentajat ja kaikille mukavaa illan jatkoa. Kiitos.